Se oli vika biisi ja seuraavaksi vedetään... Anteeksi, eka biisi? Mitä? Me sanotaanko näin, että se oli viimeisintä tuotantoa, mutta ei suinkaan vika biisi. Tämä seuraava biisi on sen sijaan meidän ihan ensimmäinen biisi, mitä koskaan on tehtykään. Siihen onkin muuten sitten hyvä lopettaa tämä meidän osuus. Saattaa olla tuttu, joten antakaa palaa, jos siitä tuntuu. Joo, nyt kaikki mukaan, tämä meidän vika biisi tänään. Se jatkuu.